koirat. Yhteistyössä lemmikkieläinen asiantuntija, Mega-eläin ja parasta ruokaa Mushilta. Tässä sarjan viimeisessä osassa Jasmiina kertoo kasvattajan vinkkejä erityisesti niille, joita villakoiran hankinta kiinnostaa. Villakoirathan on seurakoiria, eli ne vaatii todella paljon sitä seuraa, läsnäoloa ja aktiviteettia. Että niistä saa kyllä kaverin ihan minne tahansa harrastukseen melkein, että sanotaanko, että ovat aina meillä ainakin mukana. Villakoira sopii aktiivisen elämään tyyliin. Ovat mukavuuden halusia, eivät ole mitään, että tarvitsisi koko ajan olla menossa ja tekemässä, mutta kyllä niistä arvostaa, että on jotain mitä tehdä. Jos ei ole koskaan ennen ollut koiraa, niin sopiiko villakoira ensimmäiseksi koiraksi? Villakoira sopii kyllä ensimmäiseksi lemmikiksi. Kasvattajat antavat kyllä hyvän ohjeistuksen sen turkinhoidon suhteen. Ja on kyllä sellainen rotu, että sen kanssa on helppo lähteä työskentelemään. Toivillakoiria syntyy todella vähän. Ne on pienikokoisia, niitä syntyy helposti 1, 2, 3 pentua per pentue. Kun sitten taas isovillakoiria syntyy enemmän, niitä on enemmän ja ne tekee isompia pentueita. Että helpostikin yli 10 pentua voi olla yhdessä pentuessa. Kuinka pitkään sitten tätä omaa villakoiraa joutuu keskimäärin odottamaan? No se riippuu tosiaan ihan tuurista ja mihin aikaan on kyselemässä ja millaisia koiria syntyy, mutta saattaa olla helpostikin vuosi tai jopa vuosia. Villakoiran keskimääräinen hinta varmaan liikkuu tällä hetkellä siinä 2-3 000 euron välillä, suurin piirtein näissä pienissä kokomuunnoksissa. Mihin pitää varautua, jos suunnittelee villakoiran hankintaa? Tulee varautua siihen, että paljon on kysyntää, eli voi joutua odottamaan hyvinkin pitkiä aikoja. Ja kannattaa varautua ensinnäkin huolella siihen pentuaikaan, että on miettinyt tarpeeksi, että miten sosiaalistan koiran ja miten totutan sen turkinhoitotoimenpiteisiin. Eli kun tekee alusta saakka järkevästi sen pohjatyön, niin saa hyvin toimivan koirakansalaisen. Miten pitkiä lenkkejä villakoiran kanssa voi oikein tehdä? Vaihtelee ihan tosi sään mukaan, että meillä ei ole koskaan tullut niin, että ne olisi väsynyt, että käydään ihan rullaluistelemassa ja ihan lenkilläkin, että hyvin voi viedä kyllä lenkeille. Et ei ole nyt tarkkaa sanoa mitä, että kuinka pitkä, mutta helposti yli 10 kilometriäkin. Villakoiria näkyy paljon agilityn parissa. Näkyy nosebergissä, näyttelyissä, että ne on hyvin monipuolinen rotu. Että yleensä villakoirat mielletään näyttelykoiriksi, mitkä patsastelee kehässä, mutta todellisuudessa ne on oikein meneviä ja harrastusmielessä mukavia kavereita, että on moneen lajiin. No kuinka paljon puuhastelua ja leikkimistä ja seuraa villakoira tarvii kotioloissa? Kotonahan ne on hyvin leikkisiä, että käytännössä missä olen minä, niin siellä on villakoira. Että oli se sitten, että laitan ruokaa, niin ne on siinä vahtimassa ja haluavat kyllä leikkiä ja haluavat tekemistä ja aktivointia, että kyllä ne tosi paljon seuraa vaativat. Meillä koirat kyllä jää ihan mielellään kotiin lepäämäänkin, kun lähdetään vaikka kauppaan, että saa semmoisen oman hetken, että kyllä ne tykkää olla omissa oloissaan myöskin. Ja ehkä isovilla koirat jopa on vielä enemmän itsenäisempiä kuin sitten nämä pienemmät kokomuunnokset. Vaatiiko villakoira tai erityistä koulutusta? No villakoirathan on hyvin nopeita oppimaan. Eli niitähän on käytetty paljon sirkuksissa sun muissa, eli oppivaista sorttia ovat. Että mekin käydään tottelevaisuuskoulutuksessa, niin hyvin nopeasti kyllä kaiken sisäistävät ja oppivat ja tarjoavat myös itse näitä taitojaan sen jälkeen. Seuraavaksi kuullaan Jasmiinalta 3 hyvää vinkkiä, mikäli villakoiran hankinta on mielessä. Mun ensimmäinen vinkki on se, että tutustu rotuun huolella. Ja sen jälkeen etsi kasvattaja, jolta haluat pentua. Tee hyvin se taustatutkimus ja sitten laitat viestiä kasvattajalle ja kerrot itsestäsi ja olet tutustunut rotuun ja olet kiinnostunut nimenomaan hänen kasvatustyöstään syystä. Että. Toinen vinkki on se, että tutustu rotuun kunnolla ihan aidosti niiden kohtaamisten kautta. Eli villakoiriin voi käydä tutustumassa esimerkiksi koiranäyttelyissä. Siellä näkee hyvin erikokoisia ja erinäköisiä kavereita. Ja sitten vaikka lenkkipolulla. Kolmantena vinkkinä, niin oot tarkkana, mistä otat koiran. Eli suosit totta kai rekisteröityjä koiria, minkä vanhemmat ja taustat on tutkittu, että onko siellä minkälaisia terveystuloksia esimerkiksi. Ja ota selvää, että minkälaiselta kasvattajalta ylipäätään haluat koiran hankkia. Hei, kiitos Jasmiina tosi hyvästä yhteistyöstä ja kaikista vinkkeistä, mitä sä jaoit meille ja meidän katsojille. Hei, laittakaa kommenttia tuohon kommenttiboksiin, että mitä tykkäsitte tämmöisestä vähän pidemmästä juttusarjasta. Nähdään taas ensi viikolla uusien juttujen parissa. Lemmikkimedian yli 100 videota löydät verkkosivultamme lemmikkimedia.fi. Muista myös tilata YouTube-kanavamme
sekä tykkää Facebook-sivuistamme. Näin autat meitä tekemään lisää lemmikkivideoita. Kiitos!